2020 on tapahtunut monta huonoa asiaa. Nyt päällimmäisenä se, että Niilo22 lopetti tubettamisen Juha Luurin kiusaamisen takia. Mutta hei, ainakin mä oon tässä, niin te voisitte klikata sitä tilaa-nappia ja sitä kello-ilmoitusjuttua, niin saatte ilmoituksen aina kun live striimaan. Me ollaan nimittäin ihan pian 90 koossa ja 100 koo on enää 11 tonnin päässä. Mutta tänään mä kerron teille taas Jusun pärinävuosista, eli 9 luokasta. Tänään meillä on eka Fyken jälkeinen Rösnä, tarina Tuokio. Ja tää on siitä mielenkiintoinen, että tupakkahan on ihan paska juttu, että mä en näe yhtään mitään syytä polttaa sitä. Tietysti se on jokaisen oma asia, mutta voidaan olla aika moni varmaan samaa mieltä, että se on aika tyhmät setit. Eräänä kauniina päivänä koulun jälkeen mä sain kuulla, että eräs mun kavereista oli saanut yhden tupakan haltuunsa. Mä en tiedä miten tai mistä, mutta sillä oli, kelatkaa, 1 tupakka. Ja sori, jos tuolta taustalta kuuluu ihan hirveetä papukaijan rääkymistä, koska noilla kaijosilla on tällä hetkellä poikasia, jotka pitää ihan järkyttävää ääntä, kun ne kerjää ruokaa. No mutta kuitenkin, koulun jälkeen me keräännyttiin mun kaverin luokse, ja kelattiin, että no, entä jos vaan poltettaisi tässä pihassa, ja sä totesit, että ei, että naapurit saattaa nähdä, että pitää lähteä kauemmaksi. No, me siinä sitten käveltiin semmonen pari minuuttia, hyvin paljon kauemmaksi sen kämpästä, missä ei varmasti ollut ketään sen naapureita. Sitten on silleen, että no pitäisikö polttaa se tässä, ne olet. Ei, että joku saattaa nähdä meidät ikkunasta ja postata Valkeakoskiajan hermoille Facebookiin kuvan meistä, että ei pysty tässä vielä. Me sitten käveltiin siitä aika huomattavasti kauemmaksi, semmosen ison kiven taakse, semmoseen pikkumetikköön. Mä voin salaa etsiä jostain kuvan ja postata teille siitä paikasta. Tässä se oli jossain. Salee just tää kivi. Tai sitten toi. Ehkä se on toi. Oisin voinut vaan ottaa Google Mapsista kuvan, mutta mä oikeesti ajoin tänne. Kyllä mä nyt liken ansaitse. Ja tunnistajat sitten tunnistaa. No, kuitenkin mentiin sinne kiven taakse ja sytytettiin tämä tupakka. Tiedättekö miltä se maistuu? Tää tulee varmaan teille tosi isona yllätyksenä, mutta se tuntui siltä kuin olisi vetänyt savua kurkkuun. Paitsi että siinä oli semmonen pieni nikotiinin maku ja sit semmonen... Mä en tiedä, oliko se semmonen mynthol-tupakka tai joku semmonen, mutta se oli aika, tiettekö, semmonen fresh, niinku jotain minttua olisi vetänyt tai jotain purkkaa tai jotain. Jos nyt ihan totta puhutaan, niin savun vetäminen keuhkoihin ei tunnu kivalta. En kyllä varmaan osannut oikeasti edes vetää keuhkoihin, vaan pelkkiä jotain poskareita, mutta asia tapahtui. Siinä kun suoritettiin tätä taskia, eli yhtä rögöä 3 pekkaan, niin me kuullaan, että mopoauto tulee kohti meitä. Ja mun kaverit on järkyttävän vainoharhaisia, ne on, että apua, tuolta tulee. Mä en muista, kuka se oli tyliin. No, tunnistaa, mutta Sampo meidän koulusta. Ja että varmaan se tulee sieltä mopoautolla. Se näkee, että me ollaan tupakalla ja sit se tulee ottaa meiltä tupakat pois. Tulee sanoa, että onks teillä röökiä ja sitten meillä ei ole röökiä, sit se ei usko ja sit se hakkaa meitä. Tai jotain tämmöstä ihan vitun absurdia ja tyhmää. En edes tiedä, oliko se sen mopoauto, mutta mun kaverit kyykisty sitten kiven taakse piiloon, ettei varmasti mopoauto kuski näe meitä siellä. Mä itse asiassa mun mielestä jäin vaan seisomaan siihen, kun mä en niinku, ei mua kiinnostanut. Annan arvosanaksi 0/5, ei ollut mitenkään ihmeellistä tai hauskaa, ja... Näin me suoritettiin tämä homma. Tarinan opetus, älkää polttako tupakkaa, vaan pelkästään jotain muuta.